Viime jaksossa tosiaan Alina tuli kotiin lomalle, tai se tuli jouluksi käymään. Ja Liana taas lähti jouluksi Amerikkaan, niin me oltiin Alinan kanssa kaksin. Ja mä oon joskus kertonut, että meillä on Alinan kanssa tällaisia... Meillä saattaa tulla välillä semmosia ihmehepuleita, että me vaan nauretaan ja sille ei tule mitään loppua. Ja tällä kertaa mä sain tän nauhalle. Itse joulupäivä me otettiin tosi tosi rennosti. Mulla on iso perhe, yleensä mä oon joko mun perheen kanssa, jossa on joskus ollut jopa 13 ihmistä meidän luona ja tiedätkö, kaikki ruuat ja muuta, mutta nyt oli todella todella rauhallinen joulu mulla ja Alinalla. Me katsottiin Money Heist, eli rahapajasarjaa maratonina. Ja sitten kesken sarjan mä sain viestin Voltilta ja mun podcastista tuttu ystävä oli lähettänyt mulle herkkuja. Ja se oli oikeasti todella todella piristävä, koska me ei voitu olla siis samassa paikkaa. Hän oli Jyväskylässä ja me Helsingissä, niin hän lähetti mulle sitten tällaisen paketin. Me oltiin Alina kanssa katsomassa leffaa, tai Money Heist maratonia, niin sain viestin, että mieheltä, että hän on tilannut väärä kerros. Voltilla meille jotain joulusia herkkuja, että volttipuski on alhaalla. Hän on ihana. Hei! Kiitos paljon! Kiitos, hyvää joulua! Oikeastaan. Ja itse asiassa tää tuli tarpeeseen, koska me ostettiin Alinan kanssa tämä, mutta unohdettiin ostaa tipareita, mun lempparisuklaata ja nämä on. Oikeasti. Mä olin yksi päivä Lianan kanssa viettämässä tällaista soppailupäivää ja yhtäkkiä hän sai apukko tuo aurinko päästä mulle silmiin. Ja yhtäkkiä hän sai päähän pistoksen, että saisiko hän ottaa toisen korvakorun ja mä olin sillä lailla, miksi ei. Katsoppa peilistä, onko hyvässä kohtaa. Missä se on tuossa peili? Sattuuko se? Vähän kirpasee. Sä oot ottanut joku 50, niin sattuu. Mä oon tehnyt ne itse, ne sattuu vielä enemmän. No ja tää sitten vähän napsahtaa, että vähän kovin
kummalle puolelle. Kato vaan siis. Näin. Ja nyt menee. No ei ole hyvä. Meitä ei ollut paha. Siitä niin sitten vaan. Mä siis ei tää ollut niin paha. Kuka sanoi, että se olisi paha? No kaikki. Ja nyt mennään. Moi, ole hyvä. Kiitos. Ja no, mutta mihin mä mahdun sitten? Täällä mennään yli tuonne taakse. Ai jaa. Ja mikä mahtuu vielä peunaksi? Tälleen näin. Näkyykö kaikki? Onpa tänne. Onpa tänne. Tule. Tänne. Noniin. Onko se sen kaikki? Sanotaan hyvää joulua. Hyvää joulua. Meille tulee vauva. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Mä en nähä sua. Voitko laittaa valoa päälle? Mä en nähä sua. Kuuntele. Hei, mä täytän 40, joten valot päälle, kiitos. No, yes, kiitos. Mieti Daniel, sä oot 20. Pistä ne valot päälle. Sä oot 20 ja mä oon 40. Oi, sulla on muumit päällä siellä. Voi ei. Partaveikko. Voiko sä, tuu vaan tänne Olivia. Mennä sun naamaa. Voiko sä näyttää sun naamaa? Ootapa nyt hetki. Herätettiin 7:00 Daniel. Mulla on yksi vapaa päivä viikossa. No niin. No eikö mammin 40-vuotiaan synttärit on ihan... Lina, syömään! Taneli! No. Hyvää joulua! Kuka siellä on? Janika! Täällä on Babula, Janika. Hyvää joulua, Taneli! Lähetitkö sä mulle lahja? Lähetkö mulle? No mulla on sulle lahja. Mm. Onko sulla mulle? Totta kai. Mitä sulla on mulle? On sun yllätys. Haluatko sä tietää sun lahja? Mm. Sä oot uuden serku. Se on näin pieni tällä hetkellä. Mieti, Janika on niin pitkään halunnut vauvaan. Mä oon susta asti mun vauvakuumetta sinusta alkaen niin hoitanut mun vauvakuumetta. Nyt mä saan omaa. Nyt kato mua. Niin. Hyvää joulua. Hyvää joulua.
Kiitos, kiitos. Nyt päästetään sun takas nukkumaan. Anteeksi, että herätettiin sut vapaapäivänä. Nyt hereillä. Nyt oot hereillä. Huomenta. Nyt on lauantai aamu. Ja mä olen menossa hampaiden valkaisuun. Mulla on tällainen Minä kuntoon -projekti, jossa mä pidän huolta kehosta, ihosta, hiuksista ja nyt hampaista. Ja mulle tehdään siis kyllä hammaskiven poistoa ja muuta. Ja tiedän, että mulla on melko valkoiset hampaat, mutta mulla on toi, varsinkin toi yksi kulma hammas kellertävä ja muutenkin vähän on kellostuneet hampaat siitä, mitä mulla normaalisti on. Niin nyt sitten valkastaan hampaat. Vähän meni liian myöhään nukkumaan. Pikkusen ehkä väsyttää, olisi pitänyt mennä aikaisemmin. Niin, nyt mä löysin perille. Tässä on kivistä apteekki. Mä oon siis täällä tänään. Tähän pääsee muuten tosi helposti. Tässä on rautatieasema. Mä en tiedä, onko tossa metro. Mä oon tosi huono liikkuu julkisilla, mutta kai tässä metrokin jossain. No ainakin toi rautatieasema. Tähän pääsee kyllä helposti. Nyt mennään sisälle. No niin, morikka moi! Mä kuvaan siis vaan itseäni. Sinne takahuoneisiin. Onpa jännää päästä apteekin tiloihin. Kun sä somesta oot meidät löytänyt, niin minkälaista palvelua sä niinku haluut tai toivot? Hampaiden valkaisua ja hammaskiven poistoa. Joo. Okay. Koska mulla on vähän näissä kulmahampaat on vähän kellertävämmät. Joo. Ja on ne vähän kellertävämmät kuin just näin. Ollut aikaisemmin. Okei. Okay. Mut sä oot aikaisemmin käynyt valkaisussa, sen näkee. En ole koskaan. Et koskaan käynyt. Okei, okay. Sulla on vaan luonnostaan tosi vaaleet hampaat. Okei. Okay. Entäs mitään valkaisevia tuotteita oot sä käyttänyt? En siis hammastahnaa, mikä on niinku kaupasta teikka valkaisella, mutta ei mulla okay. Siis oota, nyt mun on pakko miettiä, en mä oo kyllä ikinä käynyt. Sä tupakoi varmaan. En enää. Et enää. Vuosia. Niin semmoista pientä juhlatupakointia ja tämmöistä. Ei sitäkään. Milloin sulla on viimeksi tehty tarkastus? Onko siitä aikaa? En muista. Okei. En muista. Aika menee niin nopeasti, että sä kuvittelet, että se oli puoli vuotta sitten, sitten se olikin 2 vuotta sitten. Se on ihan normaalia. Joo. Ja sulla oli ideana, että vähän tutkitaan sitä suut, missä kunnossa se on. Joo. Ja sitten vähän tätä hammaskiven poistoa ja tämmöistä vähän raikastusta ja vaalennusta. Kyllä. Okei, se on hyvä. Onko sä mitään sairauksia, allergioita? Ei. No kaikki tolleen. Sitten tää on mun lempiaihe. Miten sä pidät sun hampaista huolta? Mä pesen ne 2 kertaa päivässä. Joo. Käytän hammaslankaa todella vähän. Okei. Okay. Mm. Tiedän, että pitäisi käyttää enemmän. That's it. Okei. Okay. Eli hyvin klassinen. Joo. Jostakin on kiireellisen ihmisen elämä. Kyllä. Okei. Okay. Onko sulla ei ole sähköhammasalaa. Ei ole sähköhammasalaa. Okei, okay, joo. No kuule, hei, tää on ihan fine. Ei siellä ole niinku, että ei me siihen niinku sillä lailla. Mut onko oikeesti, että pitäisi olla? Sähköhammasalaa? Nei. No onhan se siis sillä lailla, niinku, jos sä otat ne niinku siihen viivalle, niin onhan se parempi se sähköhammasalaa. Mutta harjaustekniikoitakin on erilaisia. Että sitten se pitäisi niinku periaatteessa kaikkein A ja O on se, että sä annat sille aikaa sille harjaukselle. Joo. Sillä manuaaliharjauksella pääsee ihan yhtä hyvin tuloksiin, mutta toki se vaatii vähän enemmän työtä. Mutta sitten kun normaali elämä on vähän sellaista hektistä, niin
kyllä se sähköhammasharja siihen auttaa. Mistä tämä koko teidän juttu on lähtenyt liikkeelle? No siis, että me ollaan täällä nyt tänään. luokse on siis, meidän ydinfysiikka on siinä, että me halutaan niin kuin tuoda sitä suun terveyspalvelua, mutta vähän eri tavalla asiakkaille kuin mitä ehkä asiakkaat normaalisti on tottunut käyttämään. Mm. Eli hyvin klassinen on se, että sulla on oma hammaslääkäri jossain yksityisen puolella tai kunnallisella puolella, ja sä menet sinne ja varaat sen ajan. Mm. Mutta me ollaan ajateltu näin, että lähtökohtaisesti niin kuin mobilisoitua ja liikkuvaa hammashoitoa on suunniteltu niin kuin vanhuspalveluun tai ikäihmisten suunhoitoon, koska he ei pääse kaikkialle. Ja. Eli me ollaan niin kuin kaikki erilaisia toki. Ja silloin kun me tätä lähdettiin mun kollegan kanssa ajamaan eteenpäin, niin huomattiin, että yhteiskunnassa on iso gäppi, ajateltiin, että se on epätasa-arvosta, koska jokainen ihme on kumminkin aika samanarvoinen. Eli siis epätasa-arvosta siinä, että kaikki ei pääse samoihin palveluihin. Kyllä. Että just se palvelu, että ajatellaan, että aina on tehty näin, niin nyt pitää aina tehdä näin. Mutta kun maailma muuttuu ja ihmiset on erilaisia, niin just se, että he on vaan siinä asemassa, että he ei pysty pitämään itsestä huolta myöskään, niin jos ei me pidetä heistä huolta, niin kuka pitää heistä huolta? Okay. Ja tämä on ihan niinku, tää on aitoa semmoista niinku huolenaihetta siihen asiaan. Mm. Ja siitä on lähtenyt Luoksen tarina. Se on niinku lähtökohtaisesti, se on niinku se ydin siinä ollut. All right! Pitääkö mun kohta siirtyä tuohon kauniille valkoiselle? Voidaan. Ihan, mä oon ihan ready. Yes. Jos sä oot ready, niin pistetään, että se ei muuta kuin vaan pehkuu penkkiin. Niin. Tää on vähän tällainen. Asettele itse. Niin hyvin kuin olen perässä. Nyt on. No niin. Yleinen hammaslääkäritikka. Sen saa kyllä itse pitkäksi. Yes. Hyvä. Miten ei se on puruvalle ja kaata. Suun pohja. Okei, avaa vaan. Joo. Kieli ulos. Just. Pieni piippaus kuuluu. Hyvä, oota hetki, avaa vaan. Rupetaan analysoimaan. Sitten päästiin itse hampaiden valkaisuun. Mulle laitettiin semmoinen sininen muotti suuhun. Sen jälkeen ikäniille vetettiin sellainen suoja-aine, jotta valkaisuaine ei vaurioita ikäniä. Sitten itse valkaisuaine ja lampun alle, ja tää toistettiin pari kertaa, ja tää oli se prosessi, millä sitten se hammas vaalenee. Nyt mä niin kuin näen sen tässä. Tosi vaalea. Oh, mutta kyllä sä tosiaan haluat sen ylläpitojutun, niin... Joo. Sä oot tyytyväinen? Olen todellakin tyytyväinen. Hyvä. Olen ehdottomasti. Okei. Okay. Sä voit hyvin aloittaa synttärijuhlat. Joo, oliko niin se lauantaina? Ne on vasta 10. päivä. Ah, 10. päivä? Mut joo, tässä mä nyt huomaan. Niin tuossa vessassa ei huomannut niin paljon, mutta tässä äsken kun hymyilin, niin tuli sillä... Joo. Joku meni oikein. All right. Okay. Vitsit, näistä tuli hyvää oikeesti. Sori, sä voit puhua, mä vaan niinku katselen tästä. Sama puhu. Eli nyt kun sulla on tehty tää Blancones, niin tää on siis tää Blanc One. Tää on tämmönen hyvin turvallinen valkaisumenetelmä. Ja vetyperoksidipohjainen. Eli tässä oli, sulla oli nyt 35. Se on aika studio. Okay. Mutta sillä saa tuloksia kyllä. Ylläpidosta puhuttiin, niin kerran kahdessa vuodessa, semmoista, tosta on nimittäin vielä kevyempiä vaihtoehtoja. Ei tarvi aina mennä sen kaikkein vahvimpaan, niin, että siihen on mahdollisuus, ja sitten just ylläpitää sitä vaalennusta, kun se kiile kestää sen, mutta se vaan pitää jokaisen kiile on vähän pikkasen erilainen, toinen kokee vähän enemmän vihlontaa kuin toinen, niin sitten pitää vaan se tietää se oman rajansa siellä. Mutta muuten ei ole mitään ihmeellistä. On hyvä. On kyllä aika mahtava.
sä ehkä jäit koukkuun sit tähän. Niin, kyllä mä nyt vähän oon tässä silleen. Mä tän, mulla on ihan vaaleet hampaat, mutta nyt mulla on kyllä vaaleet hampaat. Joo, kyllä. Tosi hyvä. Hyvä. No, niin. Kyllä todella tyytyväinen. Mäkin oon tyytyväinen. Aivan mahtavaa. Hei, kiitos todella paljon tästä. Nyt mun on hyvä lähteä viettää synttäreitä. Mm. Tästä hampaiden valkaisusta on nyt pari kuukautta. Ja mä juon kahvia, mä juon limsaa ja syön ruokia, jossa on esimerkiksi tomaattikastiketta ja muuta, jotka on sellaisia tyypillisiä ruokia, jotka saattaa värjää hampaita, niin nämä on pysynyt edelleen todella todella vaaleina. Tuntuu tyhmältä niin kuin esitellä näin omia hampaita, mutta yleisin kysymys, mikä tuli, mitä kysyttiin, että vihloako hampaita, koska se voi olla yksi oire, mikä tulee hampaiden valkaisun jälkeen, niin mulla ei ole vihlonut. Että ainoastaan se eka päivä oli sellainen, että tuntui pientä vihlontaa hampaissa, mutta sen jälkeen ei ole vihlonut ollenkaan. Että mun kohdalla ei. Ja mulla oli vielä se vähän vahvempi valkaisu. Ja luulisin, että silloin kun sulla on vaaleat hampaat, niin sä tarvit semmoista miedompaa valkaisua, mutta se menee just toisinpäin, että jos sulla on vaaleat, niin sä tarvit tehokkaampaa, jotta se niinku toimii. Tai näin mä ainakin itse ymmärsin, toivottavasti ymmärsin sen oikein, mutta mä olin tosi tyytyväinen. Luoksen hammashoitolla oli aivan super mukava paikka, ne oli todella mukavia ja mä en tiedä teistä muista, mutta mä en hirveän mielellään hammaslääkäriin mene, mutta he teki niin kuin mun olon todella todella mukavaksi. Mulla oli tosi kivaa, se meni tosi nopeasti, rennosti. He oli tosi varovaisia, he niin kuin koko ajan huolehti siitä, että onko tämä ok, eihän tämä satu, onko kaikki ok. Ei siellä siis ollut mitään, mikä sattuiskaan. Mutta olivat niin kuin tosi varovaisia kaiken kanssa, mikä oli niin kuin mun mielestä loistavaa. Ja niin kuin pitäisi olla kaikissa hammaslääkäreissä, mutta valitettavasti näin ei ole. Mutta ehdottomasti suosittelen varaamaan heiltä aikaa, joko valkaisuun. Heiltä saa myös oikomishoitoa tai ihan perushoitoja. Ja mun koodilla saatte vielä alennuksen. Tämä koodi on voimassa kesäkuun loppuun saakka. Ehdottomasti suosittelen varaamaan heille aikaa. Samalla tuette kivaa yrittäjää. He oli oikeasti tosi ihania, eli ehdottomasti suosittelen varaan valkaisuna. Ja kun mä sanon, että meille niin kun sattuu ja tapahtuu, niin on siis päiviä, kun kaikki on tosi kivasti, mutta on päiviä, kun on aivan niin kuin, mitä minä sanoisin, sos-tilanteita. Ja tässä oli sellainen päivä, että mulla oli toisen tyttären kanssa, mä en muista mitä meillä oli, jokin vääntö Alinan kanssa jotain hänen kouluasioista. Ja se vähän stressasi. Ja sitten samanaikaisesti Lianalla oli joku noro vatsatauti, jossa hän vaan oli vessassa ja tässäkin kohtaa hän makas vessan lattialla, koska se oli kuulemma paras paikka, missä olla. Alina laittaa mulle 2 ruisleipää siihen pahtiin. Miksi lapsena kuume ei ollut? Pistä vähän pienemmälle sitä astetta. Ai kun se lapsena kuume oli paljon pahempi. Lapsena? Niinkö? Niin. Keille?
Eikö siis ei vaan, miksi nytten, niin kun voi kasvaa aikuiseksi? Niin kuumaan pahempi. Niin, paljon pahempi. Onko sullakin? Mulla oli ennen silleen, ei paha. Hagenin. Mä tykkäsin siitä, kun mä olin. Niin, mäkin. Se oli silleen, jes, mä voin jäädä kotiin. Tapattiin. Nyt se on silleen, että... Se on tosiaan mukavalta. Ja niin kuin kieli oikein. Mä ihmettelin, miksi sinä ja Arttu ja Daniel Lain saitte jotain special treatment, kun mä ja Liana pystyttiin tehdä se jotain kuperkeikkoja kuumeessa. Mitä sä mulle buranaa syöttäjät, kun mä en ole syönyt? Niin kun sun pitäis syö. Mutta kun mä buranaa vedän, jos mä en ole syönyt. Mitä buranaa? No kiva nyt varmaan oksanan. No ei buranaa tommoista. Se ei ole vitamiini. Joo. Älä sä siellä muris. Älä se siellä urise. Ei lihakset kestää. Mitkä lihakset? Sori, mulla on jokes for everything. Mua sattuu tää istuminen tässä. No kuuluu se. Kyllä. Mulla on kysymys. Miten voi olla yhdestä ruumiin lämpöasteesta kiinni? This is not comfortable. Get off of her. Get off of her. Siis onko nää kovia? Mun synttärit meni muuten todella todella kivasti. Mä en niitä hirveästi kuvannut, kun mä halusin nauttia ajasta mun ystävien kanssa, mutta kuvasin sellaisen pienen riilin, niin tästä päästä vähän makuun siitä, miltä mun synttäreissä näytti. Meillä oli siis tosi intiimit ja pienet synttärit, ei ollut mitään suurta juhlaa, mutta hyvin minun näköiset synttärit. Ja mä sain syntymäpäivän lahjaksi mun ystävältä yllätysmatkan. Jep. Ja tää yllätysmatka oli, tai itse asiassa mä sain yllätysreissun, ei ollut matka edes, mä en tiennyt onko se Suomessa vai onko se ulkomailla. Mutta se oli mulle täys yllätys, minne me mennään ja mitä me tehdään. Mutta siitä enemmän ensi jaksossa. Kiitos kun jaksoit seurata. Pistä mun YouTube-kanava tilaukseen. Tietysti sometilit, niin pysyt sitten mukana, kun tulee uusia jaksoja.